No niin. Nyt. Tosiaan. Eli. Tässä on mun ensimmäinen video. Tää tulee olla meikäläisen semmonen joku journal-tyyppinen joku paska, jossa meikä siis yksinkertaisesti selittelee omia ajatuksiani. Mikä tuossa kavereiden kanssa Discordissa paljon on keskustelua jotain. No koko ajan sanon, että mun kannattaisi pistää nauhalle näitä mun juttuja. Kun mä selitän aina niin saatana sairaita asioita. Mut. Se ikinä sitä tapahtunut. Tää voisi olla ihan kohtuu veikeä tapa niinku allekirjoittaa nämä asiat ja ottaa tavallaan vastuuta niistä omista sanoista. Ja ehkä sitä ei tule niin paljon sairasta skeidaa sanottua sitten tulevaisuudessa, mutta saa nähdä mitä tapahtuu. Ei siis tavoitana tosiaan, että ne on aina ihan off topic. Mä en oikeastaan puhu mistään koinkaan järkevästä tai tavoitteellisesta, vaan nämä on vaan niin kuin ajatuksia, joille voi sitten jossain kohtaa nauraa. Sitten mä menisin tässä Minecraftia voi pelaa tässä taustalla. Tää nyt on suhteellisen aivokulppeli, niin tässä keksii sitä niin kaikkea jotain muuta. Eli itse asiassa nyt ihan ensimmäisen, mä itse asiassa tossa juttelin äsken yhden äijän kanssa. Se pelasi eilen Hunt Showdownia. Mä olin jotenkin vähän sekaisin, musta tuntuu, että mä olin varmaan puolihumalasta tai jotain. Se tappoi mut siinä peliin, siis se laittoi GG mulle ja mä rakekuittasin jo siinä vaiheessa, kun se oli laittanut sen viesti. Niin mä vastasin siihen tänään. Ja se on joku brittiäijä. Ja se oli ihan täys semmonen siis. Se kehui mun Steam-profiilikuva. Mulla on Steam-profiilikuva semmonen, missä on niinku sellainen niinku keskiaikainen soturi. Ja sit siinä on nainen ja niillä molemmilla on kädet puuskassa. Niin se kehui sitä mun profiilikuvaa yhtäkkiä ihan randomisti. Mutta joo, se oli tosiaan semmonen ihan siis niinku täyslumpi rasisti äijä. Ja mä vähän niinku nauratti se, että miten tämmönen äijä on päässyt mun Steam-kavereihin, mut Huntin kautta niitä nyt tulee ihan vaikka minkä näköistä sakkia jatkuvasti sinne. Niin. Mä hetken aikaa sen kanssa keskustelin. Se alkoi tenttaa mua jostain ihan ihmeellistä asioista. Niinku jotain, että asut sä niinku se kysyi ensin, että mistä mä oon kotoisin, se ei muista, mä oon sen kapelannut varmaan vuoteen. Niin se kysyi, että mistä mä oon kotoisin ja kaikkea tämmöistä. Sitten mä sanoin, että Suomesta ja siinä se enempää. Ja sit se alkoi kyselemään mut jotain, että onko niinku, asut sä niinku semmosessa hyvässä kylässä, missä on vaan suomalaisia ja onko sulla niinku, onks teillä maa, niinku siis ihan siis yhtäkkiä se alkoi kyselemään mut jotain, että asut semmosessa kylässä, missä ei oo niinku ulkomaalaisia ja kaikkea tämmöistä. Sitten mä sanoin, että no joo, pääasiassa se kylä, missä mä asun Joensuussa, niin pääasiassa se homma, että siellä nyt ei hirveästi ulkomaalaisia ole, se on, en tiedä kuka sinne tulisi ulkomaalaisena. Ainut ulkomaalainen, joka mä varmaan niin päivän pohjalta tiedän, on siinä keskustassa on hiustenleikkaaja kuin Fiksu Parturi. Se on jostain Turkin seudulta tai jostain, mistäkään se itse asiassa kotoisesta, taitaa olla jostain mikä vittu se on? Se on Kurdistani. Se niinku alue, Kurdistanin alue. Eihän sitä ole maavirallisesti, mutta tänne nyt varmaan kaikki suuttuu. Toisaalta itse asiassa tässä on sekin idea toisaalta, että mua ei kiinnosta suuttuuksia. No vaan selitä mun jotain ajatuksia. Ei tässä ole minkäänlaista taka-ajatus loppujen lopuksi. No joka tapauksessa, niin ei siellä nyt ei hirveän, mutta tällä hetkellä mä olin vaan Turussa töissä. Täällä on kyllä paljon maahanmuuttajia, joka on ihan ok. Mulla on pari bosnialaista työkaveria tossa noin ja ne on ihan hyviä tyyppejä. Sitten siinä on myös yksi virolainen ja sitten siinä on onko se Liettuasta vai Latviasta jostain tosi.
kyllä niitä riittää, että eipä siinä. Sitten se oli oikeasti niinku, se meni ihan niinku hiileksi. Se alkoi preachaa mulle siitä, kuinka vasemmisto ei ymmärrä, että miten ne pilaa tätä maata niinku jatkuvasti ja niinku Eurooppaa ja tämmöistä. Ja mä olisin, no joo, niinku, kyllä mulla ei hirveästi mielipiteitä sinne, koska mä en äänestä yhtään mitään. Mä oon nukkuvien puolueessa. Mulla silti saa mielipiteet olla, mutta lähtökohtaisesti mulla ei ole oikeutta valittaa. Enkä mä oikeastaan valitakaan. Mä en juuri kiinnosta. Hän niinku koitti vakuuttaa sitä mulle ihan totaalisesti. Se oli kyllä suhteellisen mielenkiintoinen kaveri. Mikäköhän oikeastaan aiheuttaa tommosen impulsiivisen reaktio ihmisissä? Ruveta tekemään tommoista. Mäkin olen suhteellisen impulsiivinen. Mä en ole mikään paras ihminen puhumaan. Mä heitän niin hävyttömyyksiä koko ajan vaan esille ihan jatkuvasti. Mutta se on oikeastaan niinku osa mun persoonaa melkein, että mä oon semmoinen tosi suorasanainen. Ja pyrin olemaan aina rehellinen. On paljon asioita, missä siis on asioita, missä kannattaa valehella, siis ehdottomasti. Jos se tuo turvaa molempia osapuolia, esimerkiksi niin asiakaspalveluhomma, niin siinähän kannattaa valehella aika usein. Ei se ole mitään järkeä alkaa mielistelee ihan aina. No se on oikeastaan just sitä, se on just mielistely. Se on semmoista, että molemmille osapuolille tulee hyvä mieli, tai ainakin parempi mieli, mitä oli alkavasti, koska siihen viljellään yksi kopel vale. Mutta sitten on tosi paljon sellaisia asioita, missä mä en näe yksinkertaisesti hyötyä valehdella ollenkaan. Mistäkään tääkin homma tuli, en muista ollenkaan. Ai niin joo. Semmoista. Mutta itse asiassa tuli mieleen tuosta latvialainen työntekijä. Se on Latvia tai Liettua aina, joka tapauksessa. Se vittu Igor itse, niin se on asunut 30 vuotta Suomessa, päälle 30 vuotta, mun mielestä 32 vuotta on tänne asunut Suomessa. Se osaa sanaakaan Suomessa, se osaa sanoa huomenta, se on se mitä se osaa, sitten se puhuu venäjää. Se on kyllä mun mielestä, sitä ei siis yksinkertaisesti sitä ei kiinnosta opetella kieltä. Ja se on hyvä, kun koettiin opettaa sille tuossa yksi päivä sanaa kanava. Siis se on ilmastointikanava, joka piti asentaa tai jotain, joku homma. Mutta koettiin opettaa sille, että kanava on sana. Ja se sanoi, että kanava. Ja sitten me oltiin, että joo, no niin, nyt se ehkä muistaa. Nyt se muistaa tästä lähtien se aina. Että se on toinen kanava. Kysyttiin puolen tunnin päästä jälkeen uudestaan. Niin mikä se on? Sitten se ei muistanut ollenkaan. Sitten me sanottiin, että kanava. Ja se oli vaan, että kanava bljät. Ja sitten me oltiin, että vittu joo. Siis mä en tajua, miten sä pystyt oikeasti olla noin välinpitämätön. Että sä et opettele kieltä. Niin kuin maassa, jossa sä oot asunut vittu 30 vuotta. Luulisit melkein väkisin oppia. Onko se sitten vaan niin saatana tyhmä, että se ei sit oikeasti kykene oppia. Sitä on se jatkuva vitsi, että kohta me opetellaan latviaa ihan vaan sen takia, että se ei voi olla vaikea kieli, jos Igor on oppinut se. Kerta kun vittu se ei osaa mitään kieliä. Tai ei se osaa opetella ainakaan. En tiedä, helvetin hyvä se on hitsaa, kyllä se ei. Se on kyllä hyvin hysteerinen tapaus. Sitten se käyttää semmoista translatoria jatkuvasti. Se aina puhuu siihen venäjäksi ja kääntää ja sitten sen jälkeen se niinku ojentaa sen meille ja sitten kääntää ja niinku puhuu sen meille sen tekstin, mitä se haluaa sanoa. Se on hyvin hysteerinen tapaus. Yleisesti ottaen tuolla töissä on kyllä tosi jotenkin erikoista sakkia, että ne niinku tuntuu, että niitä ei hirveästi ole koulutettu sen nyt kovemmin. Jos joku teistä nyt sen näkee, niin älkää ottakaa tätä niinku mitenkään huonosti, että se on täyttä hyvää, mitä te teette siellä suuri osa ajasta. Eli te on Mikko, mutta Mikko nyt tätä ei voi kuulla, kun Mikko on kuuro. Hehehe, paska jätkä. Mikko on kuuro ja Mikko ei kuuntele. Mun mielestä se on aika ankara kohta. Mut siis joo, en tiedä. Mun mielestä ehdottomasti jos sä niinku muutat jokin maahan ja sä meinaat asua siellä usein pidempään aikaa, niin kyllä sä opettelisit kielen.
Se olisi niinku mulla ainakin numero 1 asia, minkä mä tekisin. Ja toi... Itse asiassa tolle tuli Igorille ja sitten kukas toinen siinä oli? Olekki. Se on asunut jokunen vuotta Suomessa ja sekin taitaa olla latvialainen tai liettualainen, mä muistan mikä maalainen se oli. Sekä ei puhu suomea. Niin kun Viroon tuli sellainen asetus, että jos sä et osaa niin sitä virokieltä, niin sut häädetään maasta. Niin niille tuli molemmille ihan hirveä paniikki yhtäkkiä, että ei helvetti, että kohta se tulee varmaan tänne Suomeenkin. Ja heidät häädetään maasta, kun ne ei osaa kieltä. Ne oli aivan paniikissa ja yhtäkkiä ne meni jollekin Suomi Crash Courselle sun muuta vastaan. Kyllä se niin kuin tai Igoristakin löytyi ihan uskomaton kielten opiskelija siinä vaiheessa, kun menettiin häätään maasta. Mutta ei se missä vaiheessa käynyt läpi, tai en mä tiedä, mä oon tutkinut tätä asiaa ollenkaan, että missä vaiheessa toi systeemi on, mutta en tiedä. Ainakin mielenkiintoinen asetus Viro-lätkässä. Ehkä se on vaan niin radikaali poliittinen kannanotto tuohon Venäjän tilanteeseen. Kai senkin ymmärretään jossain noin. Ei monet juuri kiinnosta mitä siellä tapahtuu. Jos mä oon rehellinen, niin Ukraina on ollut ihan yhtä korruptoitunut silloin Poroshenko-aikaa kuin mitä se oli Venäjäkin ja Moldova ja kaikki tämmöistä. Kai se olisi parempaan suuntaan lähtenyt. Joka ei ole joutava sotaa takia kyllä. Mutta sitä on mun mielestä ihan turha murehtia sinänsä. Että on niinku asioita, mun mielestä on niinku asioita, mitä voi murehtia. Mä sanon aika monelle ihmiselle tämän jutun. On niinku asioita, mitä voi murehtia. Sitten on niitä on niinku kahdenlaisia. On semmosia, että sulla on vaikutusta niihin, sä pystyt vaikuttamaan niihin asioihin. Ja sitten on paljon semmosia asioita, mihin sä et voi vaikuttaa. Ja kyseessä nyt on se, että jos on asioita, mihin sä et voi vaikuttaa, niin joo, niitä voi murehtia mun puolesta. Joo, ihan vittu, mä en kiinnosta kuka niistä murehtii, sen kun murehtii. Mut kunhan niitä ei murehdi kuin kerran. Sä voit kerran käydä jonkun asian läpi. Joku asia, jolle sä et mahda yhtään mitään. Sanotaan nyt, Etelä-Sudanissa alkaa sisällissota. Ja mua harmittaisi se todella paljon. Tai itse asiassa taitaa tällä hetkellä olla sisällissota. Se on varmaan ollut käynnissä viimeiset 12 vuotta. No joka tapauksessa en tiedä. Niin, jos siellä alkaa sota, ja mua harmittaisi se jostain tosi paljon, niin mä en mahda sillä asialla mitään. Ainakaan tällä hetkellä yksilö. Mulla ei ole rahaa tai mitään muuta, millä mä voisin vaikuttaa siihen. Niin mun ei kannata kuin kerran se asia murehtii. Yhden päivän mä voin olla siitä alakuloinen mun mielestä. Sitten sen jälkeen se on ihan täysin turhaa. Koska sä et voi vaikuttaa siihen. Sä et voi tehdä sillä asialla yhtään vittu mitään. Niin minkä takia mä murehtin sitä yhtään sen enempää kuin se kerran. Mut sit taas on semmosia asioita, mitä voi murehtia monta kertaa. Ja ne on just niitä, mihin sulla on vaikutusta. Mun mielestä niitä saa murehtia, jos sulla on vaikutus johonkin asiaan, niin saat murehtia niitä niin paljon, kun saatan pikku pääkoppa jaksaa. Koska se tarkoittaa sitä, että se vaatii muutosta. Sanotaan meikäläinen. Mä tykkään käydä puntilla. Niin sitten mä päättäisin, että tai en päätä, vaan mä istun tässä mun tietokonetuolilla tässä tällä hetkellä ja mietin, että ei saatana, että oispa mun vähän isompi hauberi. Oispa mun vähän isompi hauis. Sitten mä menen kuntosalille. Sitten mä käyn vetää sen hauiskääntöä. Teen vähän hauiskääntöä siinä ja vähän jotain muutakin hauskaa vetäviä liikkeitä. Selkä kasvaa siinä samalla. Sitten mulla tulee hyvä fiilis, että ei saatana, nyt se on taas joku promillen isompi hauberi 2 viikon päästä. Niin kuin tavallaan sitten kun kaikki solukot kasvaa ja androgeenit paukkuu. Niin siinä niin kuin on yksi skenaario. Sitten mä voin taas 2 viikon jälkeen uudestaan miettiä, että ei vitsi, oispa mulla taas isompi hauis. Sitten mä voin taas mennä salille ja pumpata sitä rautaa. Ei saatana, että tulee hyvä fiilis taas. Mä oon niin murehtinut sitä 2 kertaa, mutta se impakti on ollut tärkeä, koska mä oon tehnyt se asia, että tämä on se tärkeä oppi tässä kyseisessä jutussa. Sun pitää tehdä sille asialle jotain.
Koska silloinhan se on ihan täysin, sehän on vittu, siis se on vielä turhempaa kuin se, että murehtisin siitä, että Sudanissa on sota. Se, että mä en tekisi sillä asialle mitään. Totta kai mun pitää tehdä sillä asialle jotakin. Koska, no miksi vittu murehtisit sitä asiaa? Voi ei. Ja niin kuin, jos sulla on täys vaikutus siihen asiaan, niin totta kai saatat ohjat siitä. Niin kuin totta helvetissä. Sehän on vaan ihan itsestään selvyys. Mutta se on niinku se, mun mielestä se käsitys siinä. Mutta on siis mun mielestä semmosia, mihin sulla on vaikutusta, niin sä saat murehtia niin paljon kuin sä haluut. Mutta semmosia, johon sulla ei oo, niin joo, sä voit murehtia niin kerran, että se on sillä selvä. Jos sä et enää tehdä sillä asialla mitään. Tietysti jos se asia radikaalisti muuttuu, se minkä sä oot murehtinut, ja se radikaalisti muuttuu johonkin toiseen suuntaan. Sanotaan, että nyt Ukrainassa on sota ja mua harmittaisi se. Ja sit sinne, sit mä oon sellainen, että no joo, no mä oon surrussa jo kerran. Sit sinne heitetään ydinpommi. Niin joo, sit mä voin kyllä mun mielestä niinku uudestaan olla että se on niinku radikaalisti muuttunut se tilanne. Kun ehkä niinku nyt kannattaa jo vähän pohtia tätä asiaa. Niin, no siinä vaiheessa kyllä pohtisi aika moni muukin, mutta tai no, se olisi varmaan maailmanloppu siinä vaiheessa. Ja eipä me siinä vaiheessa sitä enää osattais harmitella. Siinä vaiheessa tärkeintä, mitä pitää tehdä, on mennä takapihalle, äkkiä ottaa se kallein pihvi, hirve sisäfile, mikä sieltä löytyy sieltä pakkasesta, ja äkkiä juosta alkoo hakea joku kallis viinipullo, viinapullo, viskipullo, ja mennä siihen takapihalle. Ja sit mä voin sanoa, että silloin minäkin ottaisin alkoholia. Mä en hirveästi sitä juo enää nykyään. Kyllä mä siis silloin tällä, mutta se on niinku harvinaista terkkua. Kyllä silloin mä voisin kyllä vetää niinku jotain kallista viskiä naamariin. Mä vedän nyt muutenkin kallista viskiä, jos mä juon, niin mä juon viskiä. Se on niinku sellainen tilanne. Silloin se on niinku... Mikä se idea siinä, että mentäisiin johonkin helvetin louhokseen ja ollaan siellä 100 generaatiota, että me päästään takaisin tänne pommitettuun paikkaan. En tiedä, mun mielestä siinä ei hirveästi mitään järkeä. Kaikki tallaa tavallaan. Kaikkien kukkien pitää antaa kasvaa just sillä omalla kaunilla tavalla. Mutta joo. En tiedä. Musta tuntuu, että se on hyvä ensimmäinen video. Jos palaat.